Huomenta, kello on tasan 10 ja lähden täältä Patvinsuon Pokkaniemen tulipaikalta. Ensimmäinen etappi tuli eilen päätökseensä ja seuraava kohti Ruunaan retkeilykeskusta alkaa tästä. Vasen jalkapöytä ei valitettavasti yön aikana tullut paremmaksi. En tiedä, ehkä jopa huonommaksi. En osaa oikein sanoa. Kyllä tästä nyt kävelee, että se ei haittaa, mutta olen kyllä varautunut siihen, että mahdollisesti joutuu pitää tässä välipäivää, että tänään suuntaan tonne Pitkäjärven autiotuvalle. Siellä ainakin jonkun kartan mukaan pitäisi olla sauna, niin riippuen nyt sitten vähän siitä, että miten tää jalka pelittää tämän matkan, niin saattaa olla, että siinä sitten tulee pidettyä sitten yksi välipäivä. Mä toivoisin, että tää kestäisi sen verran, että mä voisin pitää sen välipäivän siellä Ruunaalla, missä on kunnon suihkut ja kaikki. Niin ja ruokaa ja sen semmoista. Mutta kunnon mukaan mennään, että kyllä mä opinnoista, tai ainakin haluan uskoa, että opinnoista toisen ja 4. päivän jutuista ja en ala puskea väkisin, koska sitten mulla katoo nautinto tästä hommasta ja tästä tulee just sitä suorittamista, mitä mä en halua, että tästä tulee. Niin. Semmoista. Eli Pitkäjärven autiotuvalle tänään olisi tarkoitus päästä, toivottavasti päästään. Ja sitten ihmetellään siellä lisää. Pientä välipäivitystä. Siis mä oon niinku sanaton ja näköjään liikutunkin tässä samalla, mutta kävelin tästä tämmöstä hiekkatietä ja näin tuossa semmosen vanha maalaistalon ja siellä jossain kasvimaalla oli 2 ihmistä, niin ajattelin, että mulla oli vesi vähän vähissä. Kyllä se olisi siis riittänyt silleen seuraavaan paikkaan, mistä mä katsoin, että sais vettä hyvin, mutta ajattelin nyt kysästä, että sopiiko ottaa pullollinen vettä kaivosta ja antoi sitten ihan mielellään ja harmitteli, että on muurahaisia vedessä. Mä että ei haittaa ollenkaan, että on semmoisesta kuralätäköistä juonut, että muurahaiset ei haittaa ollenkaan. Ja eipä sinne tainnut kuin 1 muurahainen mennä sinne pulloon, mutta jotenkin vaan tää ihmisten ystävällisyys täällä, niin se vetää ihan sanattomaksi ja jäin sitten vielä hetkiksi rupattelemaan siinä. Ja joo, ei mulla muuta. Halusin vaan kertoa, että tämmösiä uskomattomia kohtaamisia täällä kyllä on jo näinkin lyhyen ajan sisään sattunut. Että välillä kun tuntuu, kun seuraa jotain uutisointia, että maailmassa on tosi paljon niin kuin pahaa ja jos nyt haluaa tälleen mustavalkoisesti ajatella asioista, niin on kyllä sitten hyvääkin myös. Että se ainakin kaupungissa tuppaa unohtumaan aika herkästi, kun ihmiset on niin kiireisiä näin. Mutta joo, semmonen avautuminen tähän väliin. Tervepä terve. Lounastauko olisi tarkoitus tässä pitää ja yllättävän vähän hyttysiä kyllä
tässä, mutta voi olla, että silti kaivelen vähän telttaa jalkojen suojaksi. En jaksa siis pystyttää sitä, mutta totesin viimeksi, että se oli aika näppärää, että heittäisin tuohon niin peitoksi jalkojen päälle, niin sitten ei hyttyset kiusaa ja tuolta alakautta ne ei kauhean hyvin pääse tuolta laavun lautojen välistä. Tää on kyllä ihan nätillä paikalla. Helppo ottaa vettä tuosta joesta ja tässä olisi ihan hauska viettää iltaa kyllä. Jossain kohtaa kyllä tällä reissulla on ihan pakko niin nukkua laavussa. Et sen mä haluan niin just tämmönen joku, missä on niin vesielementti. Sit saa tuleen, jos ei ole metsäpalovaroitus tai ruohikkopalovaroitus. Ja sitten istuu siinä kaikessa rauhassa ja ihmetellä elämää. Mut joo, mä rupean tässä laittelemaan sitä lounasta itselleni. Vähän mietin, mulla jäi 2 makkaraa eiliseltä yli, että pitäisikö pistää tuleet ja syödä ne nyt jo pois vai säästäks mä ne illaksi vai mitäs mä niiden makkaroiden kanssa teen. Voi olla kyllä, että mä säästän illaksi, koska ne on niin rasvasia, että sen jälkeen saattaa alkaa närästää ja sitten on vähän ikävä kävellä. Joo, mä luulen, että mä säästän ne illaksi ja laitan nuudeleita. Mä itse asiassa laitoin yllättävän vähän nuudeleita tähän alkupätkään. Mua oikeastaan harmittaa, että mä oon itse asiassa himoinut semmosia lihanmakuisia nuudeleita, että niitä taitaa olla siinä ruunaan paketissa sitten, mutta ihan hyvä, että näin päin. Sen sijaan ne perunamuusijauhot ei kyllä maistu, mitä mulla tuolla olisi ja muuta, mutta eiköhän ne kaikki tuu syötyä. Ja ruoasta tulikin mieleen, että mulla on pikkuhiljaa alkanut tulee niinku ruokahalu takas, mikä on ihan kiva, että näköjään semmonen 5 päivää menee siihen, että alkaa kroppa taas pikkuhiljaa niinku ymmärtää, mistä on kyse. Mut joo, en mä jaarittele tässä enempää, vaan mä alan syömään ja näin. Joo, lounaaksi on tänään pussillinen mamanuudeleita. Sitten mä laitan vähän höysteeksi kasviksia. Tää on tämmönen puutarhurin sekoitus, mikä on kuivattu. Ja sitten mä laitan kuivattuja ja revittyä kanaa sinne vielä vähän proteiinin lähteeksi. Sitten on vielä israelilaista pikakahvia. Sitä tulee aina välillä tilattua, juon siis sitä ihan muutenkin, mutta se on aika näppärä näillä reissuilla. Ja sen lisäksi mä ajattelin nauttia patukan suklaata, koska mä olin unohtanut, että mä olin laittanut sinne täydennyspakettiin suklaata ja harmittaa oikein, että mä kuvannut sitä, kun mä avasin sen paketin, kun mä niin näin sen suklaapatukan siellä, kun mä harmittelin aikaisemmin, että vitsi, että miksi mä en niin pakannut mitään suklaata tänne pakettiin. Kun mä jotenkin ajattelin, että ne sulaa tai jotain, niin mä en ollut laittanut, mutta ihan hyvää tää vielä on. Mä koin muuten suuren oivalluksen tossa. Mä voin juoda tän hyttysverkon läpi tätä vettä. Niin omissa oloissaan, kato niin säikä.
Nyt mä oon saapunut tänne Pitkäjärven autiotuvalle ja tää onkin aika iso paikka. Tuossa on toisessa päädyssä vielä varaustupa ja tässä on 2 tämmöistä isompaa huonetta. Sitten löytyy tosiaan vielä sauna erikseen ja tulipaikka. Ihan hyvällä sijainnilla. Tässä on tosiaan tommonen laituri ja kaikkea, että mä ajattelin mennä uimaan. Just katselin, että alkoiko siellä satamaan. Joku pieni sadekuuro näytti tulleen, mutta joo, tää päivä meni ihan hyvin. Siihen nähden, että tosiaan toi vasen jalkapöytä hiukan välillä ilmoittelee itsestään. Yhtään pidemmälle en olisi kyllä jaksanutkaan kävellä ilman, että olisi taas tarvinnut niinku purra hammasta. Että tää oli ihan passeli tälleen. Ja Teemu meinasi nukkua teltassa. Mä meinaan nukkua täällä tuvassa. Mä luulen, että mä saan nukuttua vähän paremmin täällä. Mutta joo, mä ajattelin tässä nyt mennä saunomaan ja pesemään vaatteet ja sen jälkeen syön ja sit voisin vähän tutkailla tuota karttaa ja miettiä sitten huomista suunnitelmaa, että jos aamulla toi jalka näyttää siltä, että sillä voisi vaikka kävelläkin, niin vähän niitä suunnitelmia, että millaista matkaa sit viittii kävellä tai pidänkö täällä sitten välipäivän. Sinällään siis on varaa pitää näitä välipäiviä, mutta mieluusti sitä ehkä säästelisi semmoiseen akuuttiin tilanteeseen, mutta toisaalta sitten taas tämmöisetkin pienet kivut ja muut voi äityä semmoiseksi, jos niin kuin ei lepää riittävän ajoissa. Mä oon nyt kuitenkin ehkä pari yötä taas nukkunut silleen, no ihan kohtuullisesti, mutta kuitenkin vähän silleen huonosti, niin voi olla, että jos saa vaan hyvät yöunet alle, niin sitten on ihan eri meininki, mutta saa nyt nähdä semmoista. Mä luulen kyllä nyt, että mä hilpasen tonne saunaan ja uimaan. Vitsit, mä en oo uinut vielä tänä vuonna ollenkaan, eli sinne menee talviturkki sitten Pitkäjärveen tänä vuonna. Joo, nyt mä en jaarittele enempää, nyt mä lähden saunaan. Moikka! Miten se muija voi juoda täällä kylmässä vedessä? Hui! Oliko siinä kuin syvää siinä päädyssä? Ei mulla alkaa jalat mennyt pohjaan. Okei. Okay. Hui! Elämä on ihanaa. Moikka! Se on 7. vaelluspäivän aamu tai oikeastaan aamupäivä. Kello on 11:15 tällä hetkellä. Jalka ei ole tullut kuntoon yöaikana. Musta tuntuu, että se on jopa niin kuin aina kankeampi aamuisin. Ja sitten välillä se ei satu ollenkaan, niin en mä oikein ota selvää siitä, että mikä sitä mahtaa vaivata. Mä sain Instagramin kautta ystävältä vinkin noitten kenkien nauhoitukseen. Mä en siis tiedä, että onko se edes siitä niistä nauhoista kiinni. Ne on ollut kyllä jo 2 päivää ihan löysällä, mutta tein tosiaan tommosen viritelmän niihin nauhoihin, jos se nyt siitä sitten sattuisikin olemaan kiinni, mutta jalan ehdolla mennään, eli mä en osaa yhtään sanoa, että miten pitkälle mä tänään aion kävellä. En mä ainakaan yli 20 kilometriä, se on ihan selvää, mutta voi olla, että homma tyssää heti alkutekijöihinsä, tai voi olla, että pääsenkin sitten pidemmälle, että se jää sitten ihan nähtäväksi. Syy, miksi mä en nyt päättänyt sitten jäädä tähän, on se, että mä kadotin Suomulla siis mun USB-C-adapterin mun laturiin, kun mulla on siis vaan micro USB-johtoja
niin se jäi sinne, niin se on nyt tällä hetkellä 4 hengen pyöräilijä porukan mukana ja he on tulossa tänään mua jossain kohtaa vastaan, niin että mä saan ladattua tämän puhelimen, niin ajattelin, että voisin jatkaa matkaa. Toki olisin voinut tähänkin jäädä odottelemaan, mutta ei jotenkin, luonto ei vaan anna periksi. Että tietysti jos nyt käy niin, että mä tästä pihasta polkaisen eteenpäin ja huomaan, että ei tule mitään, niin sitten mä kävelen tähän takaisin, että teen uuden päivityksen tästä. Mutta lähinnä se, mikä siinä jalassa on, niin mä vaan pelottaa se, että jos se äityykin niin pahaksi, että tää homma niinku keskeytyy sen takia, että... Mutta se ei ole mennyt mitenkään niinku koko ajan pahempaa suuntaan, että se välillä sattuu ja välillä se ei tosiaan satu ja näin poispäin, mutta ja ei mulla ole koskaan aikaisemmin ollut tämmöistä, niin mä en oikein osaa sanoa, että mikähän siinä mahtaa olla. Joku ylirasitusjuttu siinä kuitenkin on, mutta semmoista. Ai niin, sen verran mainitsen vielä, että voi olla, että mä en ole ihan tää nyrkkipyykin salatto auennut mulle, tai sitten mä pistin tän paidan vähäksi aikaa lauteille kuivumaan, niin saattaa olla, että tää mun oikea hihani on osunut johonkin pershikeen, koska tää haisee aika kuolemalle tää mun hiha, että joo. No ei se mitään, voimannostossahan imppaillaan ammoniakkia, niin mä voin sitten vähän nuuhkasta hihaa ja sitten painaa raivolla eteenpäin, että joo. Nämä alkaa aina mun nämä jututkin menee vaan niin huonoksi täällä, sori. Mut nyt mä jatkan tätä matkaa eteenpäin. Palataan siis myöhemmin. Mä en kyllä yhtään tiedä, että mitä nämä kivet on. Mä veikkaan, että ne on jotain sodan aikaisia niin panssarivaunuja tai estoja. Siis näin tommosia hautakiviä. Tai just jotain tommosia panssarikiviä. Mä en oo nähnyt mitään vastaavaa. Tässä, mikä tää on, pitkospuulla, oli sammakko. Mä olin se, että jes! Mä saan kunnon lähikuvaa siitä sammakosta. Mä saan. Sitten tuli ihan sairaan hyvä vielä. Sitten mä ajattelin, että tää ei kyllä nyt liiku tää kaveri. Sun raukka oli kuollut. Wow, ja kohta mä tipun taas tonne jonnekin ojaan, kun mä kuvaan tässä samaan aikaan. Mutta joo, en mä kyllä mitään kuolleita sammakoita tänne videolle halua laittaa, mutta ehkä mä saan vielä lisää sammakoita kuvattavaksi. Mulla on vielä 3 kilometriä sinne leiripaikalle ja toistaiseksi ihan hyvä fiilis. Yleensä nämä viimeiset 3 kilometriä on näitä legendaarisia, kun mulla alkaa vähän mentaalipuoli hajoamaan. Tai siis jalat painaa sen verran ja väsyttää ja muuta, että sitten alkaa menee vähän korvien väliin. Mutta huomenta. Kello on 25:09. 8. vaelluspäivä. Ja suuntana on Ruunaan retkeilykeskus, minne on matkaa 9,5 kilometriä. Nukuin ihan kohtuullisen hyvin. Heräilin kuitenkin aina kun käänsin kylkeä. Vasen jalka on aavistuksen parempi. Ei mitenkään älyttömästi, mutta silleen, että parempaan päin. Ja tarkoitus olisi pitää 1 välipäivä tuolla Ruunaan retkeilykeskuksessa ja käydä sitten mahdollisesti huomenna Liaksassa. Ja kyllä mä ootan, että mä pääsen pesemään pyykit vähän paremmin. Siis siinä mielessä, että mä oon nyt 2 kertaa pessyt nyrkkipyykkiä ja aina mulla tulee sitten joku semmonen kämmi siinä, että lopulta mun vaatteet haisee ihan kuolemalta. Eli siis ei mitään sen vakavampaa, mutta mä oon vaan pistänyt sinne samaan veteen sit aina jonkun toisen vaatteen, että nämä vaatteet on oikeesti
niin likaisia ja haisee niin pahalle, että ne vaatii melkein kaikki omat pesuvetensä ilman, että sitten tartuttaa toiseen vaatteeseen. Mutta joo, semmoista. Mä koitan tästä hilpiä sinne retkeilykeskukselle päin, niin pääsee lepäilemään sitten. Moikka! Mä oon nyt hyvän tovin istunut täällä Ruunaan retkeilykeskuksella. Laittelin tuossa ruokia ja rupattelin Teemun kanssa niitä näitä. Teemu jatkoi siis nyt matkaa, eli todennäköisesti me ei varmaan tulla sitten enää törmäämään, ellei tässä nyt jotain ihan ihmeellistä sitten tapahdu. Ja mä otin nyt 2 yöksi tämmösen aitan, tää on 4 hengelle ja se on 40, eli se ei olisi per naama kauheasti, jos tässä majoittuisi enemmän. Ja täällä on siis löytyy kaikki suihkut, saunat, keittokatokset, keittopisteet ja on lounas, aamupala, illallinen ja kaikki, jos sikseen haluaa. Että eiköhän täällä saada levättyä, että jos ei täällä sitten, niin ei sitten missään. Että joo, tulee kyllä tarpeeseen. Tänään oli niin väsynyttä meininkiä jo, että jalka ei mennyt ollenkaan nousta, vaikka niin kuin fiilis oli muuten hyvä, mutta ei vaan jotenkin puhti riitä. Et se on just toi, kun en saa tarpeeksi nukuttua tuossa teltassa, ja sitten kun tää fyysinen rasitus on vielä kasvanut, niin tarvitsisi enemmän lepoa, niin ei sit vaan palaudu. Täällä on siis ihan sähköt ja kaikki tässä mökissä, niin on vedenkeittimet ja kaikki, että pitää vaan vettä hakea tänne enemmän jostain. Ja mulla olikin sitten kaikkea semmosia kivaa ruokaa, mitä mä olin pistänyt tähän täydennyspakettiin, niin mä luulen, että mun ei tarvii Lieksassa mennä käymään, mutta mä varmaan Julian matkaan pistän tosta 1 paketin, että jos hän viitsisi sitten laittaa sen postissa Kuhmoon sitten, että kun oli kuitenkin ylimääräisiä ruokia ja kaasuja ja sen semmoista, mitä mä en nyt välttämättä halua kiikuttaa mukana, niin ne sitten saa pois. Joo, tää on kyllä kaunis paikka, että silleen jos ihan vain niinku tykkää matkustella kotimaassa sen kummemmin niinku vaeltamatta, niin täällä on kyllä otolliset paikat ja puitteet. Joo, mä luulen, että mä taidan tästä pistää kaikki vaatteet pussiin ja sadevaatteet päälle ja mennä pesemään niitä vaatteita tonne ja sitten sen jälkeen sitten tietysti peseydyn itse ja teen lounasta ja otan sitten varmaan pienet tirsat ja ihmettelen sen jälkeen sitten maailman menoa. Terve! Pientä välipäivitystä täältä Ruunaan retkeilykeskukselta. Nyt olisi siis 9. vaelluspäivä, mutta pidän täällä nyt välipäivää sitten ja ihan hyvä päätös. Täällä on niinku tosi hyvät puitteet pitää tämmöistä lepopäivää, että kävin aamulla, heräsin 10, niin kävin siinä sitten syömässä noutopöytä aamupalaa ja maksoi 10 ja oli kyllä ihan mukavaa syödä silleen monipuolisesti ja vähän jotain kasviksiakin saada siinä samalla ja näin. Ja en ole hirveästi nyt päivitellyt täällä, että Julian kanssa tuli rupateltua koko eilinen ilta ja sitten tänä aamulla vielä, niin ei siinä sitten jotenkin malta sitten tai muista kuvailla ollenkaan, mutta enpähän mitään ihmeellistä täällä ole tosiaan tänään ehtinyt tekemään, että kävin sen aamupalan syömässä ja sitten tuli tähän pyykkäämään ja nyt on istuskellut tässä sitten liottamassa näitä jalkoja. Toi vasen jalkakin alkaa tuntua pikkuhiljaa vähän paremmalle, että luulen, että huomenna on sitten kuin uudesti syntynyt tai ainakaan toivottavasti niin. Mä en ole vielä mitään tarkempaa reittisuunnitelmaa tehnyt ton tulevan pätkän osalta, että sen verran ajattelin kuitenkin, kun nyt helteitä on luvattu, että mä lähden varmaan huomenna aamu 5 kävelemään ja pidän sitten jotain siestaa sitten, kun alkaa olla liian kuuma ja jatkan sitten illan suussa eteenpäin. No eipä mulla sitten varmaan mitään kummallisempaa. Jatketaanpas lepäilyä sitten.
Huomenta, kello on tasan 5 ja matka kohti Hossaa jatkuu lepopäivän jälkeen. Ei toi vasen jalkapöytä kuntoon tullut, mutta kyllä sillä nyt ainakin toistaiseksi ihan kävelee. Katsotaan mihin tilanne kehkeytyy. Mutta katsotaan mihin asti mä pääsen ennen kuin nämä lämpötilat nousee semmosiksi, että päätän viettää sitten jotain siestaa. Mä oon vähän kartalle merkannut etukäteen kaikki laavuja ja autiotupia, niin koitan ehkä hyödyntää niitä, mutta mä nyt ehkä koitan kuitenkin silleen, että mikäli nyt jalka kantaa pidemmälle, niin mennään sitten sen mukaan kuitenkin, että fiilis on hyvä ja ei nyt lisää mitään ärsytyksiä ja muita tule. Semmoista. Jatketaan matkaa kohti Hossaa. Teltta on siinä. Siesta voi alkaa. Tää on kyllä ihan sairaan hienolla paikalla. Mä laitoin tälle, että mä voin maata tuolla ja katsoa tonne järvelle. Ajattelin mennä uimaan. Tuolla on vielä toi laavu ja sitten löytyy huussi tuolta ja puitakin olisi. Mutta joo, mä nyt ainakin 4 tuntia vietän tässä, että katsotaan mitä tässä tapahtuu vielä tämän päivän aikana. Piilosen laavulla tuli 4 tuntia pidettyä taukoa pahimpien helteiden ohi. Kyllä mä siinä vähän taisin torkahtaakin hetkeksi. Mitään jatkoisesti en kyllä nukkunut, mutta kaunis paikka. Tähän olisi kyllä ihan mielellään jäänyt, mutta menojalka vipattaa sen verran, että ajattelin tässä nyt 2-3 tuntia vielä kävellä. Aikaisin pitää kuitenkin tehdä leiri, että mä jaksan taas sitten herätä aamulla aikaisin kävelemään, että ei tarvitse helteessä sitten kävellä. Fiilis on hyvä. Vähän ehkä taas semmonen huomaa, että fyysinen rasitus on kasvanut, mutta katsotaan nyt mitä tästä kehkeytyy. Että helppoa tää ei kyllä ole ollut, että vähän ehkä oli semmonen, tai siis tiesin, että on vaikeita hetkiä aivan varmasti, mutta tämmönen ehkä kokonaisvaltainen
fyysinen rasitus ja alipalautuminen, niin en ehkä ihan semmoista. Mutta joo, mä en nyt jäärittele tässä enempää. Mä koitan saada näihin jalkoihin vähän vauhtia. Tuossa olisi jossain 7 kilometrin päässä varmaan jotain semmoista 7-8 yksi tulipaikka. Niin siihen olisi kiva päästä, mutta katsotaan nyt miten pitkälle sitten jaksaa kävellä tänään vielä. Aika pitkä päivä tästä kuitenkin tulee, että silleen on ihan ylpeä kyllä itsestäni, että tämmöisiä päiviä voisi alkaa tulla sitten enemmänkin ja mielellään vielä silleen, että ei olisi ehkä fyysisesti niin raskaita. Varmaan Kuhmon jälkeen sitten, kun on 300 kilsaa mittarissa, niin alkaa vähän helpottaa. No, eipä hullumpi telttapaikka tääkään. Ihan mukavat näköalat tästäkin. 10. vaelluspäivä tuli nyt sitten päätökseen, että en niin hirveän tarkkaan nyt ole laskenut, mutta kyllä päälle 30 kilometrin tultiin ja jalat on molemmat ihan hyvä oloset. Toivotaan nyt vaan, että mä saan unta. Koska siitähän tää on ollut pitkälti kiinni, että mä en vaan palaudu, kun mä en nuku riittävästi. Että toivotaan nyt, että uni maistuisi sitten ja näin. Ihana. Kyllä ainakin tähän kelpaa nukahtaa, että siitä ei ole kiinni. Että hyvä fiilis tästä päivästä. Tämmöisiä päiviä lisää vaan ja toivottavasti toi jalkakin pikkuhiljaa alkaisi paranemaan. Että kyllä siinä nyt kävelee, mutta pitää just pitää taukoja. Toisaalta eipä se haittaa. Ihan hyvä vaan, että tulee nautiskeltua maisemista. Huomenna aamulla taas aikainen herätys. 5:00 tarkoitus jatkaa. Totesin tän aika hyväksi keinoksi, vaikka en aamuvirkkua olekaan sitten niin missään mielessä. Mutta saa sitten päivällä semmoisen kaivatun levon ja näin. Mutta joo, ei mitään. Mä painelen tonne pehkuihin, niin palataan huomenna aamulla asiaan. Hyvää yötä. Huomenta. Se on nyt 11. vaelluspäivä ja kello on 10:05. Vähän venähti toi lähteminen, kun puurolla kesti sen verran jäähtyä, että ei päässyt lähtemään ihan ajoissa. Tämän päivän suunnitelmana on tietysti se, että ensisijaisesti mennään jalan ja kunnon ja fiiliksen mukaan. Mutta olisi kiva, jos nyt puoleen päivään mennessä mä pääsisin semmoiselle autiotuvalle syömään lounasta ja ottamaan päikkärit. Siinä välissä on pari laavua, missä varmaan pysähdin sitten pitää kans pientä taukoa, että olen todennut aika hyväksi sen
että 10 kilsan välein pitää tauon. Vähän vaihdellen sitten, että minkä pituinen, mutta joka tapauksessa näin. Ja sitten siitä autiotuvalta olisi noin 12 kilsaa vielä toiselle autiotuvalle, niin sinne sitten olisi tarkoitus mennä yöksi. Mut tilanne voi elää tästä mihin suuntaan tahansa. Tässä vähän huomaa, että taas tää jalka aina lähtiessä vähän silleen, että hiukan aristaa. Ja näin, mutta joo, hyvä on fiilis. Ja nukuin ihan kohtalaisesti, mutta kyllä mä luulen, että päikkärit tekee silti ihan hyvää. Oli kyllä ihan kaunis leiripaikka. Tässä on vähän kylmä nyt kyllä alkuun, mutta kohta se lämpö sitten sieltä tulee, kun pistää vähän vauhtia näihin töppösiin. Mutta semmoista. Kyllä niinku alkaa pikkuhiljaa usko taas nousee siihen, että ainakin Kuhmoon asti pääsen. Että mä oon siis koittanut mennä vaan silleen välietappi kerrallaan, että kun nää vähän vetää laidasta laitaan nämä fiilikset välillä vähän ton fyysisen kunnon mukaan, niin on kieltämättä välillä ollut usko vähän koetuksella ja näin, mutta toivotaan nyt, että ainakin Kuhmoon päästään. Ja sitten on 300 kilsaa täynnä, että semmoista. Mut joo, mä jatkan nyt tästä matkaa ja palellaan sitten taas tuossa vähän ajan päästä. Mä oon varmaan vähän hölmö, mutta nämä kivet vetää kyllä niin hiljaiseksi. Ja liikot onkin samalla näköjään. Oikeesti niinku porukka on taistellut täällä, kuollut täällä, roudannut näitä kiviä tänne. Et meillä olisi tämmönen maa, mikä meillä nyt on. Kuinkahan monta ihmistä tässäkin on mahtanut kuolla? Ihan uskomatonta kyllä. Kyllä mä aika kiitollinen oon kyllä tästä, että meillä on tällä hetkellä tämmönen maa, missä asiat on kuitenkin kaiken kaikkiaan niinku tosi hyvin, vaikka tietty aina on jotain epäkohtia, mitä voi parantaa, mutta ei niinku oikeesti, kun on reissannut maailmalla ja muuta, ei nyt mitenkään älyttömästi, mutta kyllä sitä aina on vaan iloinen, kun pääsee takaisin kotiin, että täällä voi niinku suurin piirtein ainakin luottaa, niinku, että hommat toimii ja ihmisistä pyritään ainakin pitää huolta ja näin. Että joo. En tiedä. Ei tää niinku, ei näy edes tässä kameralla kuinka paljon näitä kiviä on. Niitä on ollut tähän reissulle jo aikaisemminkin, mutta nyt jotenkin tää pysäytti paljon enemmän, mutta varmaan tossa olisi ollut semmonen etulinjan kierros, niin oikeesti miettii, että missä niinku
ympäristössä täällä oikein pyörii, että semmoista, mihin tää reitti jatkuu. Ei niinku mitään tietoa, mutta katsotaan. Oho. Olipas tunteikas hetki. Mut joo, palaillaan. En tiedä yhtään, että kuinka pitkälle on vielä tullut, mutta semmoista. No, katsotaan. Palataan taas myöhemmin. Mä jatkan matkaa. Harmi. Tässä olisi ollut joku luola. No ehkä mä uskallan sen verran tästä kävellä, että kurkkaan sinne sisään. Vitsi tuolta nyt kun ampasis joku eläinkimppuun. Niin harmi, olisi ollut kyllä siistiä. Katsotaan. Ei vittu, siellä kyllä joku kiiluu. Nyt menen kyllä pois. Morjes. Voi olla, että kuvittelin jo omiani, mutta mielestäni näin kun kiiluvat silmät. Huhu. Ei saakeli. Yeah. Tauko. Siis mitä tuo on joku matkaradio? Ei varmaan toi. Semmoista jätetty tänne sitten. Terve! Mä saavuin just tähän Laklaniemen laavulle. Tähän oli noin 10 kilometriä sieltä mun yöpymispaikalta. Piti pitää pari semmoista 5-10 minuutin taukoa tuossa matkalla, koska toi jalka alkoi välillä vähän vaivaamaan enemmän kuin eilen. Sen lisäksi tällä matkalla oli paljon enemmän nousuja ja laskuja, mitä noilla aiemmilla pätkillä on ollut. Ja mä käytin myös hyvän tovin siellä Änäkäisellä, kun luin niitä sotahistoriajuttuja. Vieläkin vetää kyllä hiljaiseksi, että miten ne kaikki miehet siellä on repinyt niitä kiviä sinne pystyyn ja kaivellut niitä kuoppia ja muita. Että se on jotenkin niin erilaista olla niin täällä niin kuin läsnä, missä niin kuin näkee itse näitä rintamajuttuja, että eihän tuolla niin kuin Turussa niin ei siellä ole niin kuin harmainta haisuukaan näistä jutuista. Mut joo, mä luulen, että mä vietän tässä ihan hyvän tovin. Käyn hakemaan vettä ja liotan varmaan jalkoja tuolla joessa. Ja mä ajattelin myös, että mä voisin keittää kahvia. Mulla on sen verran kaasua, että sitä jää taas muuten yli niin paljon, että käytän nyt sitä sitten pois. Hyttysiä tässä on jonkun verran, ei mitenkään pahasti. Kyllä mä uskon, että mä pääsen sinne toiselle autiotuvalle tänään, ainakin sille ensimmäiselle, ja sitten siinä kun lepäilee taas 4-5 tuntia, niin sitten on taas kuin uusi ihminen sen jälkeen. Joo, mä luulen, että mä käyn nyt hakemaan vettä ja pistän kahvit tulemaan ja liottelen sen jälkeen vähän jalkoja ja tämmöstä. Tauko on nyt pidetty. Mahtoikohan olla melkein tunnin pituinen. Toi vasen jalka tuntuu vähän huonommalta ehkä, mutta kyllä se nyt varmaan kävelee ja
Tää oli ihan kiva paikka tää Lakniemen laavu. Aika rauhallisella paikalla. Mutta matka jatkuu nyt kohti ensimmäistä autiotupaa, jossa olisi sitten tarkoitus pitää tosiaan sitten joku 4-5 tuntia taukoa ja ottaa pienet tirsat ja syödä lounasta. Hetkonen, onkohan tässä ollut sauna? Hei. Toi vähän näyttäisi siltä. Kattokaa. Tästä ainakin pääsee uimaan. Hiekkapohja näyttäisi olevan ja tässä on siinä on saunan laude ja siihen vaan pressu päälle ja sinne sitten puut pöhisemään ja vähän löylyä. Olisi kyllä hauska joskus kokeilla tuollaista saunaa, että miten mahtaa toimia. Yksitoista ja puoli näyttäisi olevan sinne autiotuvalle. Eiköhän pistetä menoksi sitten. Pitkää baanaa. Helppo kulkea. Suoraan vaan. Tää on kyllä voittamaton tunne, kun näkee taukopaikan edessä. Tää viimeiset 3 kilometriä. Mitään lyllertämistä. Oi että. Tulipaikka. Sen näköinen. Oi, kattokaa mitä luksusta. Rappuset. Suoraan tonne jokeen. Joo. Mä luulen kyllä nyt, että lounasta. Ja nukkumaan. Sain sen. Niin saanut toista. Joo.
ruoka on tossa nyt hautumassa ja seuraavaksi me liottaa vähän jalkoja tohon jokeen, minkä jälkeen sitten syö ruuan ja painelen sitten päiväunille. Täällä ei ollut semmoista patjaa, mutta enköhän mä saa jotenkin tuossa omalla patjallakin nukuttua sitten ihan sitten edes jonkun verran, mutta pääasia nyt, ettei ole näiden jalkojen päällä sitten niin paljon. Tästä olisi 11 kilometriä vielä sinne toiselle autiotuvalle, niin mä luulen, että mä tuossa varmaan 5 maissa lähden liikenteeseen ja kellohan on nyt, en muuten itse asiassa tiedä, on nyt 20:01, niin tässä ihan hyvä aika oleskella sitten. Alunperinhän mulla oli tarkoitus olla tässä tää toinen yö, mutta kerta nyt toi jalka antaa myöden, niin koitetaan kävellä vähän pidempää päivää sitten, niin pääsee ajois perille. Vähän mua ehkä jännittää toi Petranpolu-osuus, koska sitä ei kunnossa pidetä enää. Mä sain kuitenkin mun ystävältä Samilta GPX-koordinaatit, tai se oli tehnyt silleen kartalla sen reitin, niin se on sitten ainakin puhelimessa. Ja hyvin toi on toiminut toi maastokarttasovellus tähän asti, et ei ole ollut mitään ongelmia sen suhteen. Ja sama se Kuhmosta lähtevä UKK-reitti, niin sekin vähän jännittää, että miten hyvässä, tai siis ei ole varmastikaan kokonaan hyvässä kunnossa, että minkälaisia yllätyksiä sieltä tulee vastaan. Joo. Tässä on. Mitähän mä olin sanomassa? En tiedä. En muista mitä olin sanomassa, mutta mä menen nyt liottaa noita jalkoja tonne jokeen. Voisin siinä käydä periaatteessa uimassakin, mutta nyt mä en kyllä jaksa. Jotenkin ei houkuta toi joki samalla tavalla kuin joku järvi. Toi vaikuttaa vähän tommoselle turpeiselle toi joki, niin sitten on kaikki paikat siinä turpeissa. Mut joo, mä oon nyt aika väsynyt, niin ei musta oikein irtoa kauheasti mitään muuta. Niin palataan vaikka sitten lounaan jälkeen, tai siis päiväunien jälkeen. Jaa, terve. Mä oon herännyt mun päiväunilta. Tässä juon kahvia ja laitoin Teemulle ostoslistaa ja syön yhden Nutella-tortillan. Reellisesti alkaa vähän tulla semmoisia ajatuksia, että tekisi mieli jättää Kuhmoon asti tää homma. Mutta en mä nyt ainakaan vielä aio sitä tehdä, mutta niin, miten tätä sitten kuvailisi? Ehkä varmaan se, että kroppa on koko ajan niinku oikeesti olisi niinku saanut turpaa. Et niinku no nyt tästä ei varmaan kuulu mitään, kun mä rapisselen tässä. Niin, kroppa on vaan rikki. Jalka on paskana. Niin se alkaa kyllä vähän niinku. Mä ajattelin, että mä saisin kerrottua tää ilman, että mä alan itkemään tässä, mutta niin on vaan ihan loppu. Et en ihan niinku odottanut kyllä tämmöstä. Ja sen lisäksi se varmaan vaikuttaa just, että kun on niin väsynyt koko ajan, niin kaipaisi ehkä seuraa. Normaalistihan mä siis vaella yksin, että siinä ei ole niinku ollut mitään semmoista, että niinku oma seura alkaisi jotenkin hajottaa tai mitään, että ehkä nyt vaan kaipaisi niinku jotain semmoista vertaistukea. Ja sit varmaan jännittää vähän, että
miten noi ei-merkityt polut mahtaa mennä. Just mietityttää se, että millainen kosteikko siellä odottaa, että onko ihan niinku polvia myöten jossain mättässä sitten uponneena vai mikä homma, että kun ei yhtään tiedä missä kunnossa ne on. Ja tietysti vähän ehkä just se, että mitä jos eksyy kuitenkin. Onneksi mulla on Nutellaa mukana. Joo. Et semmoista. En mä nyt kovin herkästi niinku oo tupannut luovuttaa, että jos jotain tiukkaan tekeekin, että kyllä niinku pitää niinku tältä samalta tuntuu sit oikeesti pidemmän aikaa, kun tämmösiä yksittäisiä hetkiä. Mut jos mä nyt vaan jaksan kävellä tämmösiä 30 kilometrin päiviä, niin kyllä mä niinku perille pääsen, että toivois vaan, että vähän helpottais tää olotila. Mut se jää sitten nähtäväksi, että helpottaako vai ei. Et semmoista pienet välihajoamiset. Kyllä mä nyt aika pitkälle pääsi ennen kuin alkoi tälleen hajottaa. Oon mä varmaan kyllä, tai oon mä yli 200 kilometriä varmaan tullut, mutta siis mä en ollut valmistautunut tähän yhtään. Siis mä olen valmistautunut niinku siihen, että joku sade tai joku semmoinen, että on ihan niinku paska keli koko ajan, niin sit mä alkaa niinku kyrsiä tää homma, mutta en todellakaan niinku odottanut tämmöstä olotilaa. No, tää on vaan yksi heikko hetki, että niitä nyt oli tiedossa, että oli nyt syy mikä tahansa. Matka jatkuu silti. Joten kyllä niinku kyllä pitää niinku vielä pahemmaksi mennä ennen kuin mä luovutan, että ei tää vielä ole niinku, vaikka mä itken tosi herkästi, niin ei tää nyt vielä ole semmonen, että tässä menisi nautinto tästä koko hommasta. Et mä vaan tosiaan itken aika herkästi. Joo, eiköhän tää tästä iloksi vielä muutu. Mä jaksa uskoa kyllä siihen, että tää kroppa vielä tottuu tähän. Ja toi jalkakaan ei ole mennyt kuitenkaan pahemmaksi enää, että semmoista. Mut mä nyt syön tän mun Nutella-tortillani tässä ja juon ton kahvia ja pistän kammat kasaan ja sinne taisi olla 11-12 kilsaa sinne toiselle autiotuvalle, niin. Kyllä mä sinne asti ainakin pääsen. Ehkä sit taas nukutuu yön jälkeen, niin fiilis on eri. Musta tuntuu, että aina vähän tähän aikaan päivästä alkaa olla tämmönen ei niin virkeä fiilis. Semmoista. Tulipahan nyt ainakin avauduttua. Joo. 8 minuuttia.
Siinä häämöttää Otroskosken autiotupa. Mahdankohan olla yksin? Jää nähtäväksi. Pussi on näköjään tuolla. Ei täällä näytä ainakaan ketään olevan. Siinä on saunamökki. En kyllä jaksa varmaan nyt lämmittää, että joo, mä menen tuonne tupaan hyttysiä karkuun. Oi. Ei oo pattia. Voi. Mä niin toivoin, että täällä olisi ollut patja, mutta ei ole. No, ei se mitään. Tästä näkyy mukavasti tonne rantaan. Harmillisesti täällä ei ollut kyllä semmoista valmista patjaa, mutta ei se mitään. Enköhän mä saa silti jotenkin niin kuin nukuttua. Ja siis mikä tuossa patjahommassa on se, että syy miksi mä oon näin väsynyt ja nuutunut on just se, niin kuin, muistaakseni mä taisin siinä mun ennakkovideolla sanoa, että mä en nuku tossa ilmapatjalla kauhean hyvin. Mun pitää siis tämän reissun jälkeen kokeilla enemmän eri vaihtoehtoja, että mikä on silleen itselleen sopiva. Vaikka se sitten painaisikin enemmän tai jotain, en tiedä. Hyviä yöunia ei kuitenkaan korvaa mikään, että mun rinkka tai toi reppu ei ole missään kohtaa painanut niin paljon, että se olisi mitenkään häirinnyt, että ihan mielelläni kantaisin sitten enemmän painoa, jos sit sais nukuttua kuitenkin. Illallista pitäisi syödä. Mä tein vähän pienemmän annoksen kuin eilen. En kuvannut sitä, mutta mulla on ruokahalu taas vähän mennyt, niin sai aika tehdä työtä, että mä sain sen eilisen annoksen syötyä, että yökkäilin siinä loppua kohden, kun ei mennä alas. Vaikka siis maussa ei ole mitään vikaa, mutta ei vaan ruokakaan maistu. On siis vähän huonot ainekset tuohon palautumiseen just, että ei ihme, jos alkaa vähän hajottaa, kun ei saa riittävästi unta eikä ruokakaan mene alas, vaikka siis väkisin mä oon yrittänyt syödä, mutta kyllä mä silti varmaan oon liian vähän syönyt, että saa nähdä paljonko on paino pudonnut tämän reissun jälkeen. Mut semmoista. Nyt mulla on ainakin ihan ok fiilis. Katsotaan sitten aamulla, että miten on nukuttu ja muuta. Että sehän vaikuttaa just eniten. Että ja siis tuossa kun mä otin niitä päikkäreitä, mulla oli 2 tuntia aikaa nukkua, kun mä katsoin sitä kauppalista ja muuta, niin mulla menikin siihen sit aikaa siitä mun päiväunista, mutta mä palelin ensimmäisen tunnin. Siis mulla oli se mun peitto, missä on niinku limitti on -4 ja komfortti +2 ja mulla oli mun untuvatakki ja kaikki päällä. Mä ajattelin, että nyt kun mulla iskee sit joku myrkytys tai joku jostain vedestä, mutta se meni kyllä sit ohi, että en tiedä mikä ihme homma oli, mutta semmonen pieni, ei nyt horkka, mutta kuitenkin semmonen palelukohtaus iski. Niin sain sit varmaan tunnin verran silleen just koiraunta nukuttua, niin ei ihmekään, jos siinä vähän lahos pää, kun viime yönä taisi tulla 6 tuntia unta ja ei sekään yhtä jaksosta ja sitten toi ja näin. En mä ajatellut, että toi on niin iso ongelma, että niin. En mä ajatellut, että se on niin iso ongelma ton patjan kanssa. Vaikka mä tiesin, että siitä voi tulla ongelma, mutta sit mä jotenkin oon ollut niin luottavainen, että mä tottuisin nukkumaan tossa ilmapatjalla, mutta toistaiseksi ei näytä kauhean lupaavalle. Mut joo. Mä en varmaan tässä enempää enää horisen, vaan teen ton illallisen ja menen sit tosiaan nukkumaan, että
vaikka se olisi kuinka katkonaista, niin jokainen minuutti on arvokas, niin en viitti käyttää tähän jaaritteluun sit niin paljon nyt aikaa, vaikka ihan mielelläni juttelisinkin tähän. Toisaalta näistä videoista tulisi niin pitkiä, että ei niitä jaksaisi katsoa. Eli mä toivotan teille nyt hyvää yötä ja oliko tää nyt 11. vaelluspäivä, niin tää tuli nyt pulkkaan. En tiedä kuinka monta kilometriä tuli käveltyä, mutta voin laittaa tuohon johonkin video alakulmaan sitten niitä kilometrimääriä sitten tarkemmin, kun pääsen kotiin, niin voin katsoa ne sitten vähän paremmin. Joo, hyvää yötä siis teille ja nähdään taas huomenna. Piti vielä nauhoittaa uusi Otto, harmi ettei tullut kameralle, mutta Teemu ja Vilma tuli auton kanssa tuohon lähelle. Mä vaan purskahdin itkuun, kun ne tuli ovesta sisään ja oli vähän nolo ensitapaaminen tuon Vilman kanssa, mutta tämmönen itkupilli sitten tulee, kun nukkuu koko ajan liian vähän vaan ja fyysinen rasitus on kuitenkin kova ja sen lisäksi ruoka ei maistu, mutta toivottavasti nyt Vilma näkee vielä joskus mun paremmatkin puolet, mutta joo, uskomatonta, mitä asioilla on niin kuin tapana järjestyä. Kyllä mun tietysti vähän harmittaa, että tuosta tippuu pieni siivu pois, mutta joo, jos siltä tuntuu, niin sen voi sitten kävellä myöhemmin vielä, vaikka sitten Hossan kansallispuistossa tai muuta, en tiedä. Jos nyt 500 kilometriä saisi täyteen, niin mä oon siihen jo tyytyväinen. Tai siis oon mä tyytyväinen kyllä ihan kaikkeen. Kaikki nyt on jo päälle sen, mitä mä oon ikinä kävellyt, mutta kyllä se vähän jees harmittaa, jos alle 500 menisi. Mutta joo, mä pääsen testaamaan toista patjaa nyt ja näin poispäin, niin katsotaan, miten mä saan nukuttua. Ja nyt uudestaan hyvää yötä teille kaikille ja palataan huomenna. Sain vielä saunaoluenkin Teemulta ja Vilmalta. Ai että kyllä nyt ihmisen kelpaa. Otetaan kunnon löylyt. Mulla onkin vähän kylmä, kun näköjään pieni energiavajekin pukkaa päälle. Sinne vaan saunan lämpö.